Moi! Sori, jos mun ääni kuulostaa vähän oudolta. Mä oon vielä vähän flunssassa, mutta mä yritän saada tämän videon kuitenkin tehtyä. Tänään mä kerron teille Erasmus-vaihdosta tai yleisesti ottaen opiskelijavaihdosta. Musta tuntuu, että mulla on aika paljon kokemusta tästä aiheesta, koska mä olin itse mun opiskelujen aikana 3 vaihdossa. 2 kertaa Erasmus-vaihdossa Euroopassa, eli Italiassa ja Ranskassa, ja kerran ISET-vaihdossa Australiassa. Erasmus-vaihto on siis Euroopan unionin rahoittama korkeakouluvaihto-ohjelma ja siis ihan mieletön tilaisuus päästä matkustelemaan opintojen aikana. Eli turha sanoa, että EUsta ei ole mitään hyötyä. Monet teistä haluaisi ehkä lähteä vaihtoon Suomeen tai muualle, joten mä annan tässä videossa pari vinkkiä, jotka kannattaa ottaa huomioon hakuvaiheessa tai vaihdon aikana. Mä en kuitenkaan kerro yksityiskohtaisesti hakuprosessista, koska te saatte tarvittavat tiedot teidän yliopiston vaihtokoordinaattorilta ja tämä hakuprosessi saattaa vaihdella eri yliopistoissa. Joka tapauksessa tietäkää se, että hakuprosessi sisältää ihan älyttömästi paperisotaa ja välillä saattaa tuntua, että te häviätte sen sodan, mutta älkää luovuttako, se on sen arvoista. Mä itse muistan, että mä allekirjoitin bussissa noin 50 paperia ja juoksin vaihtotoimistoon, että mä ehdin palauttaa mun hakemuksen ajoissa Australiaa varten. Yleensä hakemukseen täytyy liittää motivaatiokirje ja tähän mä voin antaa vinkiksi sen, että kannattaa kirjoittaa, millä tavalla tämä vaihto auttaa sua sun opinnoissa. Mä esimerkiksi kirjoitin, että mä saan vaihdosta inspiraatiota mun gradua varten, jolloin mä sit valmistun nopeammin. Monet miettii, että milloin on paras ajankohta lähteä vaihtoon, ja vastaus tähän on se, että silloin kun susta tuntuu siltä. Eli silloin kun sun elämäntilanne sallii sen tai sä haluat vaan vaihtaa maisemaa. Mä ite lähdin sen jälkeen kun mä olin kirjoittanut kandin, eli ennen kuin mulla alkoi maisterivaiheen opinnot. Sitten toinen mitä mä mietin kauheasti oli se, että minne kannattaa lähteä. Missä on parhaat yliopistot tai mistä olisi mulle kaikkein eniten hyötyä. Ja tähän mä sanon, että lähde sinne, mikä sua kiinnostaa eniten maana tai kulttuurina. Ja tästä päästäänkin seuraavan asiaan, eli kurssivalintaan. Sä saatat miettiä, että missä yliopistossa olisi parhaat tai mielenkiintoisimmat kurssit. Ja mun täytyy kertoa teille nyt karu totuus. Erasmus-vaihto ei ole tarkoitettu opiskelua varten. Tai siis tietenkin on. Se on tarkoitettu sitä varten, mutta käytännössä sä teet kaikkea muuta kuin opiskelet. Joten on ihan sama, mitä kursseja sä valitset, kunhan sä pystyt perustelemaan, millä tavalla ne kurssit liittyy sun pääaineeseen. Ja tähän mun täytyy sanoa väliin, että mä tiedän, että on sellaisia tutkintoja, niin kuin esimerkiksi lääketiede, jossa sun on pakko tehdä just ne samat kurssit kuin sun kotiyliopistossa, joten sulla ei oikein ole valinnanvaraa. Mutta esimerkiksi mun tutkinto oli tosi joustava, eli mä pystyin opiskella melkein mitä vaan ja sit vaan liittää ne kurssit sivuaineeksi mun tutkintoon. Toinen syy, miksi sun alkuperäisillä kurssivalinnoilla ei ole mitään väliä, on se, että ne joka tapauksessa muuttuu, kun sä pääset sinne vaihtokohteeseen. Tää kävi mulle joka kerta. Ja Palermossa esimerkiksi tää proffa vaan päätti, että ei halua pitää tätä kurssia, koska ei ollut tarpeeksi opiskelijoita, joten mä jouduin käydä tämän kurssin italiaksi eikä englanniksi, niin kuin mä olin alun perin suunnitellut. Eli varautukaa siihen, että joudutte muuttaa koko opintosuunnitelmaa, kun pääsette vaihtokohteeseen. Sitten vaihto-opiskelusta sen verran, että normaalisti ei kannata kauheasti stressata, pääseekö tentistä läpi vai ei, koska proffat ei oikeasti välitä vaihtareista.
Mä sain täydet pisteet yhdestä suullisesta tentistä, vaikka mä puhuin ihan kamalaa italiaa. Ja Pariisissa mä en edes päässyt läpi yhdestä tentistä, mutta ne kirjoitti mulle kuitenkin suoritusmerkinnän, eli mä sain opintopisteet siitä kurssista. Sitten vielä pari sanaa vaihto-opiskelusta Suomessa. Vaikka Helsinki on Suomen mittapuun mukaan iso kaupunki, niin mä suosittelisin lähtemään jonnekin muualle, esimerkiksi Turkuun, Tampereelle tai Ouluun. Niin saatte oikeasti aidon ja oikean suomalaisen kokemuksen. Ja jos teillä on tarkoituksena löytää suomalainen BFF, eli paras kaveri, niin kannattaa vähän alentaa odotuksia, koska niin kuin mä oon jo aikaisemmin sanonut, niin suomalaiset saattaa olla vähän vaikeasti lähestyttäviä. Ja ainakin vaihtarit, joita mä tunsin Helsingissä, kertoi mulle, että oli tosi vaikea löytää suomalaisia ystäviä. Ja yleensä vaihtarit sit hengaakin vaan keskenään. Tää ei tosin päde pelkästään vaan Suomessa, koska Pariisissa ja Ausseissakin mun kaverit oli pääasiassa muita vaihtareita. Mutta jos haluatte tutustua suomalaisiin, niin kannattaa aloittaa vaikka joku harrastus tai käydä ahkerasti opiskelijabileissä. Ja on sanomattakin selvää, että vaihtoaika menee tosi nopeasti, eli kannattaa ottaa siitä kaikki irti ja tehdä vaikka lista niistä asioista, mitä haluatte tehdä vaihdon aikana. Mä tiedän, että vaihto-opiskelu ei ole kaikille, mutta mä itse ainakin sain tosi paljon mun vaihtokokemuksista ja mä tiedän, että mä en ois tässä nyt, jos mä en ois käynyt vaihdossa. Moikka!